Hei ja lämpimästi tervetuloa PMDD Suomi ry:n ja Neurokirjon naiset ry:n yhteiseen vertaistukitapaamiseen. Mä oon Saara Makkonen, mä oon PMDD Suomi ry:n hallituksen puheenjohtaja. Ja kuten mainittu, niin tätä tapaamista on ihan valtavan suuri ilo ja kunnia järjestää yhteistyössä Neurokirjon naiset ry:n kanssa. Ja heidän puolelta on Ira Selkälä tänään täällä mukana. Ja sitten tuolla näkyy Tiinan naama. Tiina on myös meidän PMDD Suomi ry:n hallituslaisia ja myös näitä teknisiä puolia tässä hoitamassa tänään. Tällaisella porukalla ollaan niin meidän puolelta koolla. Tämän tapaamisen kulku on tosiaan se, että me kerrotaan ensin hiukan meidän yhdistyksistä ja tästä aiheesta alustetaan. Ja tosiaan tämä alustus ja kysymykset tallennetaan. Sen jälkeen jatketaan vertaistukikeskustelun muodossa ja sitä ei sitten tietenkään enää tallenneta. Ja siinä vaiheessa me klikkaillaan teille mahdollisuus aukoa kamerat ja mikrofonit. Ja jos haluaa kysymyksissä kysyä jotain, ihan niin kuin itse ääneen kysyä, niin nostakaa tuolta kättä, niin sitten me annetaan mahdollisuus avata mikrofonia ja kameraa. Ja jos ei halua sitten taas ääneen kysyä, niin voi pistää tuonne Q&A-osioon kysymyksiä. Tai sitten tuonne keskusteluun, sieltäkin me ne löydetään, mutta se on hirveän näppärä se Q&A, niin sinne voi niitä ensisijaisesti laittaa. Ja tosiaan se palautekyselyn linkki siellä on. Eli meille on tosi tärkeää saada palautetta, että osataan kehittää toimintaa ja kuullaan, mitä te niin toivotte ja kaipaatte toiminnalta. Niin hirveän arvokasta olisi, jos siihen käy vastailemassa. Mutta voidaan mennä itse aiheeseen. Kun meitä on tässä 2 järjestöä koolla, niin varmaan on niitä, joille toinen järjestö ei välttämättä ennestään ole kauhean tuttu, tai olette saattaneet löytää jotain ihan muutakin reittiä tänne. Niin kerrotaan vähän molemmista järjestöistä. PMDD Suomi ry on perustettu kesäkuussa 2023. Me halutaan tarjota tietoa, tukea ja levittää tietoisuutta PMDDstä sekä niin PMDDstä kärsivien keskuudessa, mutta ihan yleisesti myös koko yhteiskunnassa, koska tämä vaikuttaa hirveän moneen. Tämä vaikuttaa siihen, kenellä se PMDD on, mutta myös hänen lähipiiriin, mahdollisesti hänen työpaikkaan, siihen, miten pärjää töissä tai vaikka nyt pärjäisi, niin minkälaisia välillä voi tulla huonoja päiviä, joka voi näkyä työpaikalla tai muussakin ympäristössä. Tämä vaikuttaa tosi laajalti koko yhteiskunnassa. Me halutaan levittää sitä tietoa. Me halutaan oikaista haitallisia mielikuvia, mitä liittyy PMDD:hen, ja halutaan, että tämä saa sen ansaitseman aseman sellaisena, että tunnustetaan ja tunnistetaan vakavaksi asiaksi. Ja meidän on tarkoitus ja toive edistää PMDDstä kärsivien tasavertaista asemaa ja tarjota sitä tukea, välittää tietoa, ja sitä tukea ja tietoa nyt tänään toivottavasti ollaan tässä myös tarjoamassa ja välittämässä. Meillä on ollut nyt tämmöisiä etävertaistukitapaamisia. Meillä on jonkin verran myös sitten livenä jossain silloin tällöin eri puolilla, mutta se on ollut vielä niin pienimuotoisempaa. Toki sitäkin pyritään kasvattamaan sitä tukimuotoa, mutta sillä on haluttu myös näitä etäjuttuja järjestää, jotta pystytään tavoittamaan niin ympäri Suomea. Et sit se ei ole siitä kiinni, että missä meillä on ne vapaaehtoiset tai niin tapaamisten järjestäjät, vaan että voitaisiin mahdollisimman laajalla alueella tavoittaa ihmisiä. Se on ollut meidän pyrkimyksemme. Toiminta on vielä ollut suht pienimuotoista, mutta nyt on tänä syksynä saatu ihan tosi mahtavasti käyntiin tällaisia vertaistukitapaamisia, missä meillä on ollut asiantuntijoita alustamassa, ja nämä on ollut meille ainakin ihan valtavan suuri ilo. Sitten voidaan jatkaa Neurokirjon naiset ry:stä. Ira, ole hyvä. Kiitos. Joo, mun nimi on Ira Selkälä ja tosiaan edustan Neurokirjon naiset ry:tä. Täällä on siinä yksi perustajajäsen. Meidän yhdistys on suunnilleen samanikäinen, eli pari vuotta toiminut, ja myös meillä se vertaistoiminta on tässä ydinajatus, eli ollaan yhdistys ADHD:n ja autismin kirjon naisille, ja meillä myös toinen semmoinen tärkeä asia tässä on tuottaa tietoa tästä aiheesta naisten ja tyttöjen näkökulmasta. Ja meidän toiminta on avointa kaikille, ketkä itse kokee olevansa
neurokirjon naisia tai että tämä aihe jollain tavalla omaa elämää koskettaa, eli ei tarvitse olla mitään virallista diagnoosia. Ja myös sitten tunnistetaan se, että se naiseus ja sukupuoli on semmoinen moninainen asia, että siinä myös kunnioitetaan jokaisen itsemäärittelyoikeutta. Ja ehkä itsestäni voisin sanoa vielä sen, että kirjoitan myös tietokirjaa tästä aiheesta Gummerukselle tällä hetkellä, että sitä kautta on tullut luettua paljon naisten neurokirjoon liittyviä tutkimuksia ja kirjoja ja myös sit haastateltua eri-ikäisiä ADHD ja autismin kirjon naisia. Ja tämä hormonipuoli ja PMDD on yksi sellainen teema, mikä sieltä on tosi tärkeänä noussut. Joo, olikohan siellä vielä toinen dia meidän yhdistyksen esittelyä? Joo. Vielä siitä, että miksi oma yhdistys nimenomaan naisille ja myös miksi mun kirja käsittelee just tyttöjen ja naisten neurokirjoa on se, että tätähän tunnistetaan heikommin tytöillä ja naisilla, koska tutkimuksia on alun perin tehty lähinnä niin kuin poikien ja miesten näkökulmasta ja tähän liittyy paljon semmoista väärää tietoa ja stereotyyppisiä mielikuvia ja muita, mitkä ei ehkä ihan sitten vastaa todellisuutta. Ja sitten ne ADHD ja autismin kirjon piirteet myös ilmenee naisilla vähän eri tavalla, ja toi hormonitoiminta on yksi sellainen tekijä, mikä siihen vaikuttaa, ja sen äärellä ollaan tässä tänään. Mutta toisaalta myös sitten se niin kuin oletettu sukupuoli vaikuttaa myös sitä kautta, että miten ympäristö meihin suhtautuu, että on kuitenkin paljon semmoisia niin kuin, tyttöihin ja naisiin liittyviä niin kuin rooliodotuksia ja normeja, minkä kautta meitä tulkitaan, että sitä kautta myös on ehkä paljon semmoisia yhteisiä kokemuksia, mitkä sitten vaikuttaa siihen, että millainen minäkuva on tullut. Joo, mutta sitten varmaan PMDD ry pääsee kertomaan vähän tästä, niin mä jatkan sitten myöhemmin neurokirjon näkökulmasta lisää. Oletan, että jollain tasolla PMDD on ehkä tuttu, kun olet tänne eksynyt tai löytänyt, mieluummin näin päin löytänyt tänne, mutta vähän kuitenkin kerrotaan PMDDstä, koska just neurokirjon naiset ryn kautta on saattanut löytää tänne sellaisia, joille, tai muualtakin, joille PMDD on vielä vähän vieraampi. Tämä on semmoista melko perusasiaa, mutta toivottavasti nyt sellainen, että saa sen kuvan, mistä on kyse. PMDD siis tarkoittaa premenstruaalista dysforista häiriötä. Ja PMDD:ssä aivot reagoi voimakkaan negatiivisesti sellaisiin hormonitasojen vaihteluihin, jotka on ihan normaaleja. Niitä tapahtuu kaikilla kuukautiskierrossa. Ne kuuluu asiaan, ja jos hormonitasoja mitattaisiin, niissä ei olisi mitään häikkää, vaan ne hormonitasot on ihan kunnossa. Mutta sitten se, miten aivot reagoi siihen, kun niitä tasoja tapahtuu, tai hormonitasojen vaihteluita tapahtuu, niin se on hyvin voimakkaan negatiivinen. PMDD oireilee ovulaatio- ja kuukautisten alun välillä. Monella saattaa siinä ovulaation aikana tai ihan niillä tienoilla tulla jo ensimmäisiä oireita, koska siellä, ja hyvin pahojakin oireita, koska siellä tapahtuu isoja hormonitasojen heittelyitä. Sitten puhutaan paljon Hell Weekistä, eli se viikko ennen kuukautisia, niin se on niin kuin monelle sellainen Hell Week, eli siis äärimmäisen paha viikko, pahasti oireileva viikko. Ei kaikilla, siinäkin on henkilökohtaisia eroja, että milloin kenelläkin pahiten oireilee, mutta PMDD:hen kuuluu se, että ne oireet alkaa silloin ovulaation tienoilla aikaisintaan ja ne päättyy sitten kuukautisten alettua siinä muutaman päivän sisällä. Eli niitä ei tarvitse loppua heti siihen menkkoihin, vaan siinä sitten menkkojen myötä. Itsellä ainakin on vielä siellä menkkojen tokapäivä yleensä sellainen, missä tulee vielä yksi iso tiputus, ja sitten sen jälkeen alkaa hiljalleen elämä taas kirkastua, kunnes sitten taas koittaa uuden kerran ovulaation tienoot. Eli tällainen toistuva oireyhtymä. Tietenkään se ei välttämättä toistu yhtä pahana joka kuukausi, vaan siinä voi olla eroa, että kuinka voimakkaana missäkin kuussa tulee. Siihen voi vaikuttaa monet ulkoiset tekijät, kaikki stressi ja miten on nukkunut ja kaiken näköistä. Osalla tuntuu, että vuodenajat suuntaan tai toiseen vaikuttaa. En tiedä, onko siellä sitten sitä, että on enemmän stressiä tai vähemmän stressiä, mutta moni asia vaikuttaa siihen, että kuinka pahana milloinkin tulee, mutta että se kuitenkin on toistuvaa. Ja lääkäri, jos menee, niin lääkäri pyytää täyttämään oirepäiväkirjaa, ja se pitää niin ainakin parissa kierrossa muutaman kierron sisällä niin toistua, jotta voidaan todeta PMDD.
Oireita on rajut mielialamuutokset, ärtyneisyys, vihaisuus, masentuneisuus, ahdistus, keskittymisvaikeudet, aivosumu, väsymys, ruokahalumuutokset. Ne voi olla joko siihen, että ei tule syötyä lainkaan tai sitten tekee mieli ahmia hirveästi, että se voi olla kumpaankin suuntaan. Hypersomnia, eli siis se, että nukkuu ihan äärettömän paljon, tai sitten unettomuus. Sitten voi olla, tai kuuluukin olla jotain fyysisiä oireita, että ne voi olla turvotusta, rintoja, aristusta, liitos- tai lihaskipuja esimerkiksi. Eli hirveän moninaisia ja sellaisia, mitkä sopii moneen muuhunkin, mutta nämä liittyy niin kuin PMDD:hen myös, nämä oireet kaikki. Sitten on tämmöiset sanat kuin PMS tai lyhenteet PMS, PMDD, PME. PMS on varmaan tuttu, siitä puhutaan koulussa ja muualla. Ja niissähän on paljon samantyyppisiä oireita kuin PMDD:ssä, mutta silti puhutaan niin kuin hyvin eri asiasta, kun puhutaan PMS:stä ja PMDD:stä. PMDD on ihan merkittävästi haitallisempi. Oireet on paljon vakavampia ja vaikeammin hallittavia kuin mitä PMS:ssä on. PMS on tosi yleistä, noin 80% menstruoivista on joskus PMS-oireita, mutta sitten PMDD:tä on arviolta 3-8%, eli se on ihan merkittävästi harvinaisempaa. Ja sitten PME on premenstrual exacerbation, eli premenstruaalinen paheneminen. Se viittaa siihen taas, että kun on olemassa oleva joku sairaus, esimerkiksi masennus tai joku muu, niin sitten ne oireet pahenee kierron mukana. Se voi näyttäytyä myös hyvin niin kuin PMDD:ltä ja menee niin kuin kyllä meidän yhdistyksen jutuissa ihan samaan, niin kuin NS-samaan kastiin, että niin kuin ajatellaan, että ihan yhtä lailla niin kuin tuetaan PME:stä kärsiviä kuin PMDD:stä kärsiviä, mutta siinä voi sitten taas ehkä jossain lääkehoidoissa olla pieniä eroja, että kummasta on kyse, että pitääkö just jotenkin hoitaa eri tavalla vaikka sitä alkuperäisen vaivan sitä oirekuvaa tai muuta, mutta joo, tämmöisiä termejä. Ja tosiaan on ihan tärkeää tiedostaa ja huomata, että PMDD:stä kärsivillä on kohonnut itsemurhariski. Nämä ei ole tosissaan mitään pikkuvaivoja, vaan nämä on oikeasti vakavia juttuja. PMDD:hen ei ole olemassa mitään niin kuin täsmälääkitystä, mutta on monenlaisia hoitomuotoja, jotka voi auttaa. Siinä on hirveän iso yksilöllinen vaihtelu, että mikä kellekin toimii tai ei toimi. Mutta esimerkiksi masennuslääkkeet voi toimia, niitä voi syödä syklisesti, eli aloittaa sieltä ovulaation tienoilta ja lopettaa menkkoihin lääkärin ohjeistuksella, toki ei omin päin, mutta se, että PMDD:ssä ne voi toimia vähän eri tavalla kuin silloin, jos hoidetaan masennusta. Sitten noi ehkäisyvalmisteet, hormonivalmisteet osalla toimii, osalla pahentaa, mutta on niin kuin monenlaisia juttuja, mitä voi kokeilla ja mistä voi löytää sitä tukea ja apua siihen, että saisi niitä oireita vähän paremmin hallittaviksi ja elämänlaatua paremmaksi. Tässä nyt sellainen niin kuin pieni paketti PMDD:stä ja kysyä saa lisää sitten myöhemmin, jos tulee jotain kysyttävää. Voidaan jatkaa nyt täältä. Ira saa puheenvuoron. Joo, kiitos Saara tietoiskusta. No sitten tästä neurokirjon piirteiden ja PMDD:n yhteydestä, että mitä siitä tiedetään. No, tätä aihetta ei ole tutkittu läheskään tarpeeksi, niin kuin ei montaa muutakaan asiaa, mitkä naisten terveyteen liittyy, mutta kyllä sitä tutkimustietoakin jo jonkun verran on. Ja sitten tietysti on paljon semmoista kokemustietoa, mitä mekin yhdistyksinä kuullaan ihmisiltä, ja mä oon tässä kirjan haastattelujen yhteydessä kuullut, että kyllä sieltä tunnistaa semmoisia ilmiöitä. Mutta se ainakin tiedetään, että hormonitoiminta kyllä vaikuttaa myös niihin neurokirjon piirteisiin ja siihen toiminnan ohjaukseen elämän eri vaiheissa ja kuukautiskierron eri vaiheissa. Et esimerkiksi murrosikä voi olla sellainen, missä kohtaa ne neurokirjon piirteet ja ehkä haasteetkin alkaa jotenkin korostua enemmän. Ja tosiaan just nämä kuukautiskierron eri vaiheet, mistä tänään puhutaan, että myös sitten raskaudet ja vaihdevuodet ja esivaihdevuodet, niin ne vaikuttaa. Ja PMDD:stä tiedetään ainakin se, että se on ADHD-naisilla yleisempää kuin niin sanotusti neurotyypillisillä naisilla. Että yksi tutkimustulos oli, että se olisi jopa 9-kertaisesti yleisempää. Ja samoin autismin kirjon naisilla vähän tutkimustulokset vaihtelee, mutta kyllä siellä semmoinen yhteys on huomattu, että heilläkin ne
PMS-viikot on ehkä vaikeampia kuin niin sanotusti neurotyypillisillä, mutta ihmiset on monimutkaisia kokonaisuuksia, niin ehkä senkin takia ne tutkimustulokset sit vaihtelee aika paljon, että on vaikea löytää semmoisia ihan suoria syy-seurausyhteyksiä. Mutta joo, saa vaihtaa diaa. Tosiaan tuossa kun Sarkista puhui, että on paljon semmoista niin kuin normaaliakin on se, että ne hormonit ja estrogeeni ja muu vaikuttaa ihan kaikkiin naisiin, myös niihin, joilla ei ole ADHD tai autismin kirjoa, niin ne vaikuttaa myös just siihen toiminnan ohjaukseen ja mielialaan, että voi olla enemmän impulsiivisuutta ja tarkkaamattomuutta, että on vaikea keskittyä ja on sitä aivosumua ja muuta ja väsymystä. Mutta sitten kun neurokirjonnaisilla näitä haasteita on yleensä jo entuudestaan, niin sitten siitä tulee semmoinen vähän niin kuin double trouble, tämmöinen tuplavaikutus, että kaikki kertautuu siinä kohtaa, että ehkä voi olla sitten just käytännössä vaikea tietää, että onko se nyt sitten puhtaasti se PMDD vai just sitä, että ne muut haasteet sieltä ikään kuin pahenee, mutta käytännössä lopputulos on ehkä ihan sama, että tosi vaikeaa voi olla tietyssä kohtaa sitä kiertoa. Myös nuo aistiyliherkkyydet, mitä monilla on, niin ne kuulemma pahenee ihan kaikilla naisilla. Voi tulla niin iän myötä enemmän semmoista aistiyliherkkyyttä, mutta sitten neurokirjonnaisillahan se voi olla sitten ihan semmoista sietämätöntä, että kaikki äänet ja hajut ja kaikki tuntuu niin kuin semmoiselta ihan liian kuormittavalta. Ja mä mietin tuota kerrannaisvaikutusta, että kun neurokirjonnaiset ja varsinkin ehkä autistinaiset on muutenkin aika herkkiä semmoisille oman kehon tuntemuksille ja muutoksille ja tietyt tämmöiset fyysiset vaivat on meillä muutenkin yleisempiä, niin ehkä me ollaan sitten herkkiä myös niille hormonitoiminnan vaihteluille, että mitään ihan kiveen hakattua tutkimustietoa en ole tästä löytänyt, mutta käy kyllä hyvin järkeen, että siinä varmaan semmoinen yhteys on. Ja tuosta lääkityksestä halusin sanoa sen verran, puhun nyt lähinnä ADHD-lääkityksestä, että se kuukautiskierto voi vaikuttaa myös siihen, että miten se lääkitys toimii. Olen kuullut tästä vähän erilaisia kokemuksia, että jotkut kokee, että se ADHD-lääkitys ehkä auttaa myös niihin PMDD-oireisiin ja jotkut taas kokee, että se vaan pahentaa niitä mielialavaihteluita, mutta ainakin aika yleinen on semmoinen havainto, että tuntuu, että se lääkitys ei jotenkin toimi samalla tavalla kaikissa kohtaa kiertoa. Et siitä täytyy sitten tietysti jokaisen puhua sen oman hoitotahon kanssa, että miten sitä säädetään, mutta haluan sanoa lähinnä just sen, että kannattaa niin kuin kiinnittää huomioon siihen ja pitää vaikka vähän päiväkirjaa niistä omista havainnoista, niin on sitten helpompi ottaa sitä asiaa puheeksi sen oman lääkärin tai hoitotahon kanssa. Ja ehkä ylipäätään neurokirjon ihmisten elämä voi olla aikamoista vuoristorataa muutenkin, niin sitten se, että jos siellä huomaa tämmöistä syklisyyttä, niin siitäkin se päiväkirjan pitäminen voi olla ihan hyvä keino vähän huomata, että olisiko tässä joku yhteys siihen kuukautiskiertoon sitten myös. Ja mä puhun vähän sikin tässä nyt ADHD:sta ja autismista, ja se unohtui tuossa alussa sanoa, että on myös tosi yleistä, että ihmisillä on niin kuin molempia piirteitä. Joo. No sitten tuossa kun suunniteltiin tätä webinaaria ja juttelin PMDD ry:n porukan kanssa, niin sieltä Veera nosti esiin semmoisen kysymyksen, että miksi luteaalivaiheessa, eli siinä ovulaation jälkeen kolisee, niin mä jäin miettimään sitä, laitan vaan se edellinen, mä ehkä tuun kohta tähän, mutta jäin miettimään sitä, että mikä muu siihen ehkä sitten vaikuttaa kuin se semmoiset niin kuin aivokemialliset ja hormoneihin liittyvät tekijät, että aika monella se sitten näkyy ihmissuhteissa ja ehkä parisuhteessa varsinkin voi olla aikamoista räiskettä. Sitten mun haastattelemat naiset nosti esiin, että työelämässä voi tulla haasteita, tietysti niitä jaksamisen haasteita, mutta myös semmoista, että voi syntyä konflikteja ja tulla jopa jotain ylilyöntejä siellä, niin mietiskelin, että mistä kaikesta se sitten ehkä johtuu. Ja semmoinen ajatus tuli, että kun olen tätä kirjaa tehnyt, niin yksi semmoinen tosi tärkeä teema, mikä on sieltä noussut, on häpeä. Ja se, että aika moni neurokirjon ihmisistä saa jo lapsesta asti kuulla vähän semmoista, että sä toimit nyt jotenkin tässä väärin, tai on semmoista erilaisuuden ja ulkopuolisuuden kokemusta.
Ja sitten jos niitä neurokirjon piirteitä ei ole tunnistettu tai niitä ei ymmärretä, niin sitten sitä helposti tulkitaan sillain jotenkin tahallisena tai sellaisena, että se johtuu jostakin asenneongelmasta tai jotakin sellaista. Ja se sitten tuottaa semmoista niin kuin sisäistettyä häpeää, että minussa on jotakin vikaa. Ja mä mietin tätä niin kuin PMDD-teemaa, että sehän on aika haavoittuva ja semmoinen herkkä vaihe sitten, kun niin kuin tulee noin isoja oireita ja mieliala heittää ja ei jaksa ja kaikki selviytymiskeinot pettää, että ehkä siinä myös sit aktivoituu tämmöiset niin kuin kipupisteet sieltä elämän varrelta. Ja ihmisellä on kuitenkin semmoinen perustavanlaatuinen tarve niin kuin löytää yhteys muihin ihmisiin ja tulla hyväksytyksi omana itsenään, ja meistä aika monella ehkä se ei ole niin kuin toteutunut, niin se on myös semmoinen niin kuin traumaattinen kokemus, joka jättää jälkensä, ja mä ajattelen, että siinä on ehkä jotain, mikä saattaa sitten just tässä PMDD-vaiheessa niin kuin herätä henkiin sieltä tämmöiset niin kuin vanhat taakat tavallaan. Joo, nyt voi laittaa sen seuraavan. Eli tähän miksi luteaalivaiheessa kolisee kysymykseen, niin mä luulen, että ehkä toi niin kuin semmoinen häpeän sen jotenkin aktivoituminen sieltä voi olla yksi semmoinen, mikä sitten vielä voimistaa niitä oireita ja tuo sitä, että tulee ihmissuhteissa haasteita ja muuta. Ja aika monet nostaa esiin semmoista niin kuin hylätyksi tulemisen pelkoa. Ehkä olette törmännyt tuommoiseen RSD-lyhenteeseen, joka tulee sanoista Rejection Sensitive Dysphoria. Se ei ole mikään diagnoosi varsinaisesti, mutta se ehkä kuvaa semmoista ilmiöä, missä niin kuin semmoinen torjutuksi tai hylätyksi tulemisen pelko nostattaa semmoisia tosi voimakkaita, epämiellyttäviä, ahdistavia tunteita, ja ne voi laueta joskus aika pienestäkin, vaikka toisen ilme tai joku semmoinen saattaa nostattaa sen, ja sitten kun siihen yhdistää niin kuin tämän impulsiivisuuden ja kaiken, niin siinä voi niin kuin syntyä aikamoista sekamelskaa niiden omien tunteiden kanssa. Ja impulsiivisuus, ainakin mulla on myös semmoista niin kuin mielen sisäistä impulsiivisuutta, että sitten kun siellä lähtee semmoinen negatiivinen ajatuskela pyörimään, niin se pyörii kyllä sitten niin kuin tosi kovaa, että sen takia ehkä siinä niin kuin helvettiviikolla niin saattaa aika niin kuin vauhdilla mennä semmoiseen syvään monttuun. Joo. Ja sitten mä pohdin sitä, että kun nämä niin kuin haasteet korostuu, niin ehkä meidän myös sellaiset selviytymiskeinot sieltä korostuu, että neurokirjon naisilla semmoisia tyypillisiä selviytymiskeinoja on, ne ei ole pelkästään sitä, että käytetään jotain kalenteria tai muistilistaa apuna, vaan yksi on ehkä tuommoinen kontrollointi, että yrittää luoda sitä turvaa jotenkin sillä, että saisi asiat pidettyä hallussa. Ja tietysti semmoiset rutiinit ja ennakointi voi olla varsinkin autismin kirjon naisille muutenkin tärkeitä, mutta sitten jos on vielä semmoinen olo, että hitto mä en selviydy tästä mun elämästä, niin sitten voi tulla vielä enemmän jotenkin semmoinen, että täytyy saada asiat pidettyä niin kuin omissa näpeissä. Ja mulla ainakin tulee semmoinen joku hullu tarve saada kaikki siivottua ja järjesteltyä asiat niin, että ei olisi semmoinen niin kuin hätätila. No sitten nuo päihteet nousi esiin. En tiedä, onko siitä tutkimustietoa, että onko jotenkin PMDD, altistaako se jotenkin enemmän semmoisille päihderiippuvuusasioille, mutta ainakin neurokirjon ihmisillä se on yksi semmoinen selviytymiskeino, millä voi yrittää niitä. Veera tuonne kommentoi, on, joo. Et kyllähän päihteet ja ehkä voisi sanoa muutkin riippuvuudet on yksi semmoinen tapa yrittää selviytyä vaikeiden asioiden kanssa ja hallita niitä tunteita ja aivokemioita ja myös jos on sosiaalisista tilanteista niin kuin huonoja kokemuksia, niin se voi olla keino yrittää niistä selviytyä paremmin. Ja tosiaan riippuvuus voi ehkä olla joku muukin. Itse on semmoinen, että mä pakenen kaikenlaiseen tekemiseen ja yritän jotenkin sillä hallita sitä ikävää oloa. Ja sitten vielä tuo maskaaminen on yksi semmoinen tosi tärkeä asia tässä neurokirjomaailmassa, eli se tulee englannin kielen sanasta masking, joka tarkoittaa semmoista naamioitumista tai ehkä suojavärin ottamista, että kun on kokenut sitä häpeää niistä omista neurokirjon haasteista ja piirteistä, niin niitä sitten yrittää jotenkin piilotella ja ikään kuin esittää semmoista neurotyypillistä ihmistä,
Se voi olla myös miellyttämistä ja semmoista konfliktin välttämistä. Ja se maskaaminen vie niin kuin tosi paljon voimia, se on hirveän väsyttävää ja ehkä siinä sitten tässä kun PMDD-oireet on pahimmillaan, niin voi olla, että niitä voimia ei vaan niin kuin enää riitä siihen, että yrittää maskata ja esittää normaalia ja ehkä siitä sitten voi tulla vaikka tarve niin kuin eristäytyä kaikista ihmisistä ja itse olen huomannut, että ainakin joidenkin ihmisten kanssa on jotenkin niin kuin väsyttävämpää olla kuin toisten ja se ehkä liittyy siihen, että joutuu niin kuin maskaamaan enemmän, jos ei ole sellainen luottavainen olo. Niin tällaisia mietteitä oli mulla. Ja yksi, mikä tuli vielä tänään mieleen, että kun tuohon liittyy semmoista niin kuin raivoa ja vihaisuutta mun mielestä aika paljon tuohon PMDD-vaiheeseen, että onko siinä sitten myös se, että kun niitä omia jaksamisen rajoja joutuu niin kuin koko ajan ylittämään, niin sitten tuossa ehkä tulee semmoinen joku viimeinen niitti siihen. Joo. Tässä oli nyt mun havaintoja ja pohdintoja vähän tästä, että mitä kaikkea tähän niin kuin voisi liittyä neurokirjon näkökulmasta. Ehkä siihen häpeän teemaan vielä haluaisin palata sen verran, että häpeän ehkä semmoista vastalääkettä on myötätunto ja just se vertaistuki, että on tosi hienoa, että on tämmöisiä yhdistyksiä, minkä kautta sitä vertaistukea voi saada. Että kyllähän se helpottaa, kun kuulee, että muillakin on samanlaisia asioita ja sitten se, että niille saa nimen ja saa siitä tietoa, niin sekin voi helpottaa. Ja toivottavasti tutkimusta ja tietoa tulee lisää myös sinne ammattilaisille, että olisi sitten helpompi saada apua myös sitä kautta. Joo, tässä oli nyt monta isoa asiaa ehkä lyhyessä ajassa, mutta saa esittää kysymyksiä ja keskustelullekin jää aikaa, niin on mielenkiintoista kuulla, että oliko tässä jotakin teille semmoista tuttua. Joo, ja täällä on vielä yhteystietoja tosiaan, että saa ottaa yhteyttä ja hakekaa sitä apua ja vertaisuutta, että ei kannata jäädä yksin näiden ongelmien kanssa. Joo, mutta mä kiitän nyt tältä erää, niin katsotaan vähän, mitkä asiat sieltä ehkä nostattaisiin kysymyksiä tai kommentteja, niin jatketaan niistä. Kiitos Ira. Tässä on tosiaan nämä linkit molemmille yhdistyksille. Meidän Facebook-sivu on vielä niin kuin siinä tilassa, että se on luotu, mutta kannattaa pistää seurantaa sinnekin jossain vaiheessa aletaan pistämään sitten jotain infoja ja päivityksiä enemmän. Mutta nyt tosiaan on tilaa kysyä kysymyksiä. Tuolla Veera tosiaan kommentoikin jo siihen alkoholikysymykseen, että on tutkimustietoa ja linkkasi tuonne keskustelun puolelle yhden tutkimuksen. Jos kiinnostaa, niin pistäkää sieltä linkki talteen, siihen voi tutustua myöhemmin. Täällä joku kommentoi, että yhtenä maladaptiivisena selviytymiskeinona mainittakoon myös häiriintynyt syömiskäyttäytyminen, esim. Syömisen kontrollointi tai rajoittaminen tai ahminta. Joo, oli hyvä lisäys. On kyllä myös neurokirjon naisilla yksi sellainen selviytymiskeino. Toki siinä voi olla myös sitä, että voi olla vaikka aistiyliherkkyyksiä ja kaikkea sellaista, tai sitä toiminnanohjauksen haastetta, että on vaikea suunnitella ja ennakoida, mitä söisi, tai että ei tunnista vaikka nälän tunnetta. Niin voi olla myös sellaisia tekijöitä siihen, että ruokasuhde voi olla haastava, mutta se voi tosiaan olla myös yksi sellainen selviytymiskeino. Sitten tuolla Q&A:n puolella kommentoitiin, että itseäni ihmetyttää ja ärsyttääkin, että kun on historiaa NS olemassa olevasta sairaudesta eli masennuksesta ja myös ADHD-diagnoosi, autismikirjon tutkimukset kesken, niin ilmeisesti en voi saada PMDD-diagnoosia, vaan asia saatettaisiin kuitata PME:nä, kun mieliala, keskittymis, aistiherkkyys ynnä muu oireilu pahenee kierron loppua kohti, mutta niitä kuitenkin on varsinkin nykyisellään alituisesti. Toi on sellainen, miten itse niin ajattelisin, tämä on täysin nyt niin maallikon pohdintaa, mutta siis että tavallaan ajattelisin, että siinä on tietty sellainen niin lääketieteellinen
tarve erotella, että mikä on niin sitä pahenemista ja mikä PMDDtä, mutta sitten taas tällainen käytännön vaikkapa just vertaistuen kannalta, niin siinä ei niin välttämättä olekaan niin suurta merkitystä, kummasta on kyse. Et toki se voi olla niin jossain, että löytää, just kun niin sanoin aikaisemmin, niin että löytää ne oikeat lääkitykset ja hoitokeinot, niin siinä se voi olla ihan hyvä tunnistaa. Mutta sitten taas niin kyllä niin samaan porukkaan mahtuu on sitten PMDDtä tai PMEtä. Ja sitten toisaalta voin kuvitella, että aika monessa tilanteessa niin loppupeleissä voi olla aika vaikea oikeasti niin tietää, että kummasta johtuu, että onko PMDD vai niin tällainen nyt NS-virallisesti, vai onko kyse siitä, että on jotain muita juttuja, jotka pahenee siinä. Että se oirekuva on kuitenkin niin samanlainen ja näin, että ehkä se niin itse ajattelisin, että se tärkein asia on, että löytää sen niin mahdollisimman toimivat hoitomuodot, on ne sitten lääkehoitoa tai ravintolisien tuomaa apua tai sitten mikä kelläkin auttaa, kylmä vesi, niin kuin avantokäynnit auttaa osalla tai kaikki tämmöinen stressin hallinta, tämmöiset näin, niistä on apua ja tukea, niin se, että löytää niitä itselle toimivia muotoja, niin se on niin varmaan se tärkein, mutta ymmärrän kyllä myös sen niin tarpeen, että saisi niille asioille ne oikeat nimet, että on itsellä kyllä niin samaa, että sillä niin, koen tärkeäksi, että tietää, mistä on kyse. Täällä on keskustelun puolella. Veera kommentoi, että ihmissuhteissa oma kiintymystyyli on ratkaiseva. Tämän opin seksuaaliterapeutti Rouva Syldiltä, jota haastattelin lehtijuttuun PMDDstä. Toki itsekin on tullut näitä mietittyä, mutta varsinkin jos on turvaton kiintymyssuhde, mikä nepsyillä usein on, esimerkiksi pienien ja toistuneiden traumojen summan tuloksena, niin se nousee varmaan parisuhteessa varsinkin tosi vahvasti esille. Täällä kompataan tätä turvatonta, että juurikin tämä turvaton kiintymyssuhde. Ja Veera jatkaa, että on miettinyt, että just tämän takia osa meistä vetäytyy eikä halua tulla kosketetuksi, ja osasta taas tulee nimenomaan ahdistuneempia ja toisen validaatiota jatkuvasti kaipaavia. Joo, mulla tuli mieleen tuosta kosketetuksi tulemisesta, että sittenhän siinä voi olla myös just sitä aistiyliherkkyys, tai sitä, että jos on jo tosi kuormittunut, niin sitten ei tavallaan kestä niitä ihmisiä ympärillä, ja varsinkin ne, jotka on siellä omassa kotona, niin kuin omat lapset ja puolisot, niin he sitten kaikki ne äänineen ja muineen siellä on, ja se on monelle niin kuin tosi just semmoinen syyllisyyttä tuova juttu, että ei niin kuin jaksa niitä omia lähimpiä ihmisiä, ja ne ärsyttää ja ottaa päähän, ja ei kestä niitä ääniä ja kosketusta ja muuta. Ja sitten toisaalta saattaa samaan aikaan niin kuin kaipaa sitä, että siinä olisi joku ihminen lähellä, että se on aika ristiriitaista. Kyllä se oleminen siinä kohtaa. Täällä keskustelussa tuli vinkkinä, että tammikuussa valtakunnallisilla syömishäiriöpäivillä luento neuromoninaisuus ja syömishäiriöt, missä ohimennen mainitsen myös PMS kautta PMDD. Kuulostaa tosi mahtavalta. Hieno juttu. Ja sitten kysyttiin, että onko tietoa, että kuinka paljon PMDDtä diagnosoidaan virheellisesti epävakaaksi persoonallisuushäiriöksi. Täydentäkää, jos joku tietää tarkemmin niin kuin lukemia. Mä en tiedä, että kuinka paljon tai että onko siitä myöskään niin kuin tutkittua tietoa, että kuinka paljon, mutta olen myös kyllä kuullut, että tätä virhediagnoosia tapahtuu. Koska PMDDssäkin niin ne olotilat tulee ja menee ja välillä voi olla tosi hyvä fiilis ja sitten se ehkä saattaa mahdollisesti näyttäytyä vähän sellaisena ehkä, niin ainakin jos nyt huonosti tutkitaan, niin vähän maanisenakin, koska yhtäkkiä on niin kaikki maailman energia taas tehdä asioita ja aurinko paistaa ja kaikki on hienoa ja sitten on sellainen, että no nyt teen kaiken sen, mitä en pystynyt tekemään tuossa viime viikkoina, kun oli kamala olo ja sitten se tulee taas se pudotus, niin kyllähän käsittääkseni näitä diagnosointeja tapahtuu, mutta sitten taas, jos olen oikein ymmärtänyt, niin hoitomuodot, lääkitykset on hyvin erilaiset, eli se ei sitten välttämättä toimi samalla tavalla, jos lähdetään hoitamaan epävakaana tai kaksisuuntaisena tai muuna. Ja sitten niin, että se hoitomuodot ei välttämättä toimi ja sitten niin. Ajatus, mutta joo, että on käsittääkseni virhediagnooseja tulee ja sitten PMDDn tuntemus on ollut kuitenkin myös niin heikkoa vielä tuolla lääketieteen puolella, että se kans
vaikeuttaa tätä. Todetaan täällä kanssa, että epävakaa yhdistetään ADHD:hen, varmasti sitä kyllä kanssa. Ja sitten Veera tuolla meidän PMDD Suomi ry:n puolelta jatkaa, että kaksisuuntainen ja epävakaa villisivät kyllä väärinä diagnooseina tai liitännäisinä vertaistukifoorumeilla. En kuitenkaan tiedä, onko tätä asiaa tutkittu tai onko ylipäätään mahdollista tutkia. Yhdellä ystävällä on autismi plus PMDD, joka diagnosoitiin ensin virheellisesti kaksisuuntaisena. Joku kertoo, että omassa asiakastyössä siis tullut vastaan kertomuksia, että neurokirjon naisella on epäilty epävakaata kautta kaksisuuntaista, mutta tarkemmin oireita kartoittamalla on ilmennyt linkki hormonikiertoon. Tuon takia on, niin itse näkisin, että on hirveän tärkeää just pitää sitä oirepäiväkirjaa, vaikka se ainakin itsestä tuntuu vielä tosi raskalta, eikä sitä aina jaksakaan, mutta et sieltä saa kiinni just sen, että jos se sykli on se kuukautiskierron sykli, koska käsittääkseni just vaikka kaksisuuntaisen ei pitäisi niin noin nopealla syklillä oireilla. Mutta sitten sieltä niin oirepäiväkirjasta voi saada kiinni sen. Ja itse olen ainakin pystynyt toteamaan, että sit kun kaivaa vierelle tällaiset niin käppyrät, mihin on piirretty nämä hormonitasojen muutokset, niin sen pystyy aika hyvin katsomaan, että okei, mulla oli kiertopäivä tämä, ja tuona kiertopäivänä tilastollisesti tapahtuu tällainen tai tollainen muutos, ja ne menee tosi paljon yksin niiden tiputusten tai nousujen kanssa. Ja se on tavallaan tosi tuskasta nähtävää, mutta toisaalta myös tosi helpottavaa, että sen niin näkee, että okei, tässä on niin oikeasti linkki. Ja sitten kun välillä hyvinä viikkoina itsellä ainakin tulee myös sellainen epäilys, että no, onko nyt sittenkään PMDD, että mä nyt voin näin ja näin hyvin, tai on ollut helpompi kierto, niin voiko tämä nyt sitten kuitenkaan olla sitä, mutta sitten kun on tuollaista niin dataa, niin mistä näkee, että no, kyllä tässä nyt on näitä linkkejä, niin se on tavallaan sellainen helpottavaa, että ei tarvitse epäillä itseään ihan niin pahasti sen kanssa, että onko niinkö vaan ollut diagnoosishoppailemassa tässä nyt itselleen trendidiagnoosia, vaan että ne asiat on ihan oikeita kyllä. Tietysti kun joltain läheiseltä kysyy, niin he kyllä pystyvät toteamaan, että kyllä niitä oireita on. Tuli kysymys, että onko kellään tietoa tai kokemusta PMDD:stä PCOS:n kanssa, eli munasarjojen monirakkula-oireyhtymä. Ei koskaan tiedä, milloin ovulaatio tulee, ja joskus hormonitasot voivat vaihdella myös ennakoimattomalla tavalla. Jos siellä on joku vaikka vertainen kellaan, niin tästä voisit myös siinä kohta, kun jatketaan sillä vertaistukikeskustelua, niin siinäkin keskustella. Voisin kuvitella, että et ole ainoa, jolla tämä tilanne on, ja kuulostaa hurjan rankalta tilanteelta. Mutta itse en ainakaan nyt ole sillä lailla törmännyt, että olisin kuullut. Mutta varmasti kyllä niin on muillakin tuota. Mä voisin poimia, täällä oli, aiheuttaako PMDD autistisilla ihmisillä juuri niitä itkukohtauksia? Mä mietin, että ehkä tässä viitataan semmoisiin, autistit puhuu meltdowneista, semmoista melttareista, että yhtäkkiä vaan kaikki on niin kuin ihan liikaa ja sitten jotenkin vähän niin kuin romahtaa. Ja se yleensä johtuu siitä niin kuin ylikuormituksesta, että kaikki on vaan liikaa. Niin mä luulen, että varmasti just toi PMDD, kun siinä kohtaa on vielä erityisväsynyt ja ne oman kropan tuntemuksetkin voi olla just ihan liikaa, niin varmaan helpommin tulee niitä, mutta se on varmaan vähän niin kuin molemmista johtuvaa tavallaan sekä niin kuin siitä hormonaalisesta puolesta että sitten siitä, että kun on autisti, niin helpommin just ylikuormittuu. Ja sitten ainakin mun haastattelemat naiset, tosi monet sanoo, että sit se niin kuin on se, että se itku tulee, että kun ei vaan niin kuin kestä ja on semmoinen, no tälleen tosi monet näyttää, että tuntuu, että pitää päästä pois tästä tilanteesta. Että, en tiedä vastasinko kysymykseen, mutta varmasti on siis yleisempiä vielä semmoiset romahdukset siinä kohtaa, jos on se PMDD-oireilu myös päällä. Et ylikuormittuu varmasti herkemmin. Sitten oli kysymys, että onko PMDD-diagnoosilla saanut noin niin kuin hoitotahon puolelta mitään muuta apuja kuin lääkitykseen liittyviä asioita, ja onko kokemusta siitä, jos mielialalääkkeet ja hormonaalinen lääke ei vaan toimi, koska monesti neurokirjon tyypeillä juuri nämä lääkkeet toimii vähän omalaatuisesti. Tuohon ekaan kysymykseen, niin ainakin nyt sit, jos tilanne on se, että niin pitkälle on tarpeen mennä, niin se
tavallaan viimeisin keino koittaa hoitaa PMDD:tä on sitten kohdun- ja munasarjojen poisto. Ja se nyt toki on sitten sieltä lääketieteen tai sieltä hoitotahojen puolelta. Tähän nyt haluan sen vielä sanoa ääneen, että pelkkä kohdun poisto ei auta, koska jos ne munasarjet jää, niin se ovulaatio siellä säilyy. Eli, tai se kierto siellä säilyy taustalla. Mutta se on se, mikä on niinku hoitopoluissa se ihan viimeinen, ja yleensä sitä ei ihan kevyesti saa, mutta jos on oikeasti tosi pahat oireet, niin sekin on niinku mahdollinen tapa koittaa tätä selättää. Ja siinä tulee sitten toki vielä kysymykset sit hormonikorvaushoidoista, joista meillä oli Maija Kajaan kertomassa tuossa lokakuun loppupuolella, ja se luento löytyy meidän YouTube-sivulta. Eli jos taas sellaiset kysymykset on ajankohtaisia, niin kannattaa käydä se katsomassa. Hän on ihan huippuasiantuntija noissa hormonikorvaushoidoissa ja vaihdevuosiasioissa. Mä koitan nyt miettiä, että onko jotain muuta. Ehkä itse koin tärkeäksi, että mulla on siellä lääkärin papereissa se maininta siitä, että on PMDD, jolloin on mahdollista saada myöhemmin sit ehkä jotain, anteeksi, täällä nyt meidän Taapero näköjään marssihuoneeseen, mutta niin, että sillä on ehkä mahdollista saada herkemmin sitten hoitoapua muissakin asioissa. Mutta jos pystyy sieltä Ira vaikka poimimaan seuraavan kommentin, niin minä käyn palauttamassa tämän yhden vieraan toisiin puuhiin. Joo, no täällä oli tuohon vielä just, että monesti lääkkeet toimii naisilla ja neuroepätyypillisillä vähän hassusti, kun niitä ei ole välttämättä tutkittu naisilla. Joo, se on ihan totta. Ja sitten ainakin just autismin kirjon naisilla varmaan, no nämä kulkee vähän käsi kädessä, niin voi tosiaan olla tosi herkkä vaikka lääkkeelle, tai se voi olla just, että ei toimi ihan silleen tyypillisellä tavalla ne lääkitykset. Mitäs tänne on tullut toiselle puolelle? Seurasin nyt tuota keskustelua, mutta oliko täällä Q&A:n puolella? No, täällä oli minkälaista kokemusta yhdistelmästä PMDD ja kierukka oireiden kartoittaminen varmaan haastavampaa, osaako Saara tähän sanoa jotenkin? Mä en ehkä nyt ole ihan paras asiantuntija tähän vastaamaan, mutta joo, voin kuvitella, että sitä on haastavampi kartoittaa. Kyllähän niin näitäkin on, jotka on syönyt vaikkapa e-pillereitä pitkään, ja se on auttanut heitä. Ja sitten kun he lopettaa sen, niin sitten PMDD-oireet nouseekin sieltä tarkemmin esiin. Et voisin kuvitella, että se oireiden kartoittaminen tosiaan on haastavampaa. Mutta en osaa. Siis jo, niin sitten on hormonikierukkaahan saatetaan, sanotaan, jos mä nyt muistan väärin, mutta että sitähän saatetaan niin kokeilla myös hoitomuotona. Mutta sekin vaihtelee tosi paljon, että kellä toimii ja kellä ei. Noihin virhediagnooseihin ehkä voin vielä kommentoida, että kyllä niitä ihan varmasti tapahtuu. Mäkään en siis mitään tilastoa tähän osaa sanoa, mutta kyllähän se just kun on niin monimutkaisia nämä asiat, ja sitä ei välttämättä itsekään ole tiedostanut sitä syklisyyttä siinä, että yksikin mun haastateltava sanoi, että he vaan ihmetteli niin kuin hoitotahonkaan, että miksi nämä aina vaan palaa nämä hirveät masennuskohtaukset, vaikka sitten välissä kaikki on ihan hyvin. Kunnes hän sitten hoksassa alkaa niin pitää vähän kirjaa siitä, että tajus, että siellä on se yhteys siihen kuukautiskiertoon, että ei sitä välttämättä itsekään jotenkin heti tiedosta ennen kuin sitten kuulee näistä asioista, ja välttämättä niillä ammattilaisillakaan monella sitä tietoa ei vaan vielä ole, että ei ole niin osannut edes kysyä, että voisiko tässä olla joku tämmöinen juttu. Sitten kysytään kokemuksia hormonivalmisteista, jotka toimii esivaihdevuosi iässä. Kokeiltu vaikka mitä ja ei toimi mikään. Aiheuttaa hirveitä sivuoireita, myöskään masennuslääkkeistä ei vastetta. Nämäkin on ihan mahdottoman yksilöllisiä. PMDD:ssä se, mikä toiselle toimii tosi hyvin, niin toisen se ajaa itsemurhan partaalle, ihan siis kirjaimellisesti. Se on ihan
tosi tuskasta, että kun ei ole sitä sellaista, minkä voi sanoa, että hei, tämä auttaa tähän vaivaan, vaan se pitää kokeilla. Ja se voi olla välillä aika pelottavaakin lähteä niitä kokeilemaan, mutta se on mahdollista, että sieltä löytyy sitten se joku. Mut nyt en suoraan osaa sanoa, että olisin kuullut, että mitkä erityisesti esivaihdevuosi-iässä toimii. Ja sitten tosiaan just se, että vaikka toiselle toimisi, niin sitten se ei välttämättä toimi toiselle. Mutta toki nämä on sellaisia, että näistä kyllä, jos jollain on kokemusta, niin kertokaa ihmeessä, koska sitten se on tosi tärkeä ja hieno juttu just vertaistuessa, että sit sieltä voi löytyä sitä, että joltain se kokemus, että hei, tämä toimii, ja sitten tajuaa, että mä en ole testannutkaan niin sitten sitä voi niinku vielä koittaa jotakin uutta. No, nämä on kyllä vaikeita kysymyksiä. Myös ADHD-lääkitys on sellainen, että eihän se kaikilla välttämättä toimi, tai se voi olla, että se auttaa joihinkin juttuihin, mutta sitten se tuo myös haittoja, tai että se jossain kohtaa toimii ja jossain kohtaa ei. Että varmaan monella voi tulla myös vähän semmoinen pettymys siitä, että no ensin löytyy se selitys asioille, mutta sitten siihen ei olekaan semmoista niin kuin simppeliä apukeinoa, niin kuin ehkä joskus mediassa asiat, vaikka näytetään vähän sillain, että no niin, jes, nyt kaikki ratkesi. Että onhan se semmoista tasapainottelua niiden asioiden kanssa, ja just kaikki stressitasot ja kuormitustasot ja kaikki vaikuttaa tosi paljon, että ehkä ainoa semmoinen takuuvarma keino on se, että yrittäisi niitä jotenkin hallita ja semmoista niin kuin rytmittämistä tuoda elämään, mutta sitten toki meistä monelle myös se arkielämä nyt vaan väkisinkin on tosi kuormittavaa, että ei siitäkään niin kuin pääse semmoiseen kuplaan, ettei niitä stressitekijöitä ollenkaan olisi. Mä tuohon kierukka-asiaan vielä. Täällä on Noora vastannut, että kierukan ansiosta vuoto on ollut huomattavasti vähäisempään ja PMS-oireet myös lievempiä. Tämä on oma kokemus. Ja se kyllä PMDD:n kanssa tuntuu olevan, että jokut löytää sellaiset hoitomuodot, mitkä niin vie oireet aika lailla kokonaankin pois, ja se on ihan superhieno asia ja antaa myös toivoa siihen, että se on mahdollista tai voi olla mahdollista, mutta kyllä se monesti tuntuu, että se on niin enemmänkin ehkä se todennäköinen tilanne on se, että löytää sellaisia, mikä lievittää oireita kuin sitä, mikä niin vie ne kaikki pois. Mutta kyllä sekin, itse olen välillä miettinyt silloin, kun ne oireet kuitenkin tulee sit hoidosta huolimatta, niin ajatellut sitä, että no okei, että mä en edes halua tietää, mitä tämä olisi ilman tätä meneillään olevaa lääkehoitoa, että se nyt on kuitenkin auttanut todennäköisesti jotain. Jos ei ole kysymyksiä enää, niin sitten me voidaan pistää tallennus pois päältä, niin voidaan klikkailla tuolta mikit ja kamerat niin, että niitä saa laittaa päälle. Ja tässä mä itse asiassa klikkailin jo. No niin, loistavaa. Joo, niin voidaan tässä vaiheessa kiittää. No, katsotaan, tuonne tuli vielä joku viesti, niin katsotaan, oliko se. Joo, joku kommentoi, että minulla myös, että escitalopramista ei mitään vastetta, ja sertraliin taas toimii itsellä hyvin. Joo, että se on tosi yksilöllistä. Mutta tässä vaiheessa voidaan kiittää heitä, jotka ovat myöhemmin katsoneet tallennetta YouTubesta. Mahtavaa, että tänne olet löytänyt, ja myös YouTubesta tallenteen katsovat voi laittaa palautetta meille. Se palautelinkki on myös siellä YouTubessa sitten näkyvissä.